Hirvii. Hampaaton läskön maistamassa tahavelin jumbon juustua. Ja siinä on vielä makunan bason et settari. Jumbo juusto. Tahvel jumbo juusto on makoisa pekonin ja setterin makuinen juustosnaski, joka on kooltaan reilusti ja normaalia isompi. Nonni. Sehän pitää testata. Tuoksu on kyllä ihan miellyttävä. Nämä on tämmöisiä vähän isompia pötkelöitä. No, kokeillaan maistaa. Nämä on oikein herkullisia. Pekoni saa sekä maistua enemmän. On hyvin hento maku. Itse juustohan tässä on pääasia, niin se on oikein hyvä. Mä oikein sulaa suuhun. Hyvä tämmönen taas murinaksi. Ei nämä niitä firepalsseja voita, mutta hyvää tämä on. Minäkin taas semmoisen, että yhden kun syö, niin lisää tarvii suuhun. Sormet menee taas mähmäiseksi. Arvosnaksi voisi antaa 4,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekiväs se höpö. Noin, iloista päivää kaikille. Se on moro.